Köydään. Ja sitten on taas uudet kujeet tässä ja tää on luistelutyyli sitten, eli vapaa hiihtotyyli, mikä pystyy sitten ehkäpä helpommin pääsee voitelemalla, ei tarvitse mitään pitorasvoja näihin suksiin sitten laittaa. Että pieni vinkki sitten, että suksien valinnasta, että suurin piirtein joku 10 senttiä pidempi kuin itse olet. Ja siinä on taas makuasiat, että kuinka pitkä suksi saa olla ja haluaa pitää, mutta suurin piirtein ja itsensä vähän pitempi suksi. Ja muistaa sitten taas nämä perusasiat kuntoilijalle, että voit mennä siinä urheiluliikkeessä sitten tuohon sieltä mistä ostaa, että käy sinne lattialle katsomaan sen paikan, missä niillä on siellä lautasia ja katsoo suksen jäykkyyden, eli pistää ne lattialle, nousee päälle ja vetää sitten siinä paperilla tämän keskialueen, että se on tosiaan irti ja paperi liikkuu tällä alueella. Ja sitten kun vielä nousee toiselle jalalle, niin paperi pitää, niin jäykät nämä pitää olla kumminkin nämä luistelusukset, että paperi liikkuu tällä alueella sitten, mitä perinteisellä alueella nimitetään pitoalueeksi. Että periaatteessa on vaikeaa hiihtää perinteistä näillä luistelusuksilla, että ne on vartavasten tarkoitettu luistelua varten. Ja suosittelisin kyllä, että kun luisteluhiihtoa harrastaa, että ottaa ja satsaa siinä sitten, että ostaa sukset sitä vaan, koska perinteisen suksilla ei oikein hyvin pysty luistelemaan, siitä ei tule nautinnollista, se on semmoista kovastelemista sitten ja siinä sitten menee kyllä into ennen mitä myöhemmin. Että kyllä tässä on suuri ero sitten kun saa kunnon klävät alle, että pystyy menemään luistelutekniikkaan. Sen muistaa vain, että nääkin sitten pitää voidella ja laittaa kuntoon, mutta pitorasvaa ei tarvitse näihin laittaa. Että se on parafiinia nyt sitten pelkästään näiden suksen pohjiin, että ei tarvitse mitään ylimääräistä työtä tehdä. Tää luistelutyylillä pärjää paljon helpommin siinä mielessä, että tämä voitelu ei ole tämän kummempi, että pistää parafiinin pohjaan, lämmittää sisään. Täällä nyt sitten on yksi tapa tässä levittää tätä suksen pohjaan. Tämä on varmin tapa, tässä menee koko suksen pohjan alueelle tasaisesti tätä parkkua ja ettei tarvitse pelätä sitten, että siinä jää tyhjiä alueita, että siinä on koko matkan nyt sitten parkkua ja se on hyvä olla sitten kyllä raudan ja pohjan välissä, ettei sitä suksen pilaamista siinä minimoidaan kyllä, että rauta pitää olla liikkeellä koko ajan, se pitää muistaa ja sitä ei saa sitten jäädä tuhraamaan, jos sinne nyt jäi jonnekin paikkaan sitten, ettei sulanut, että antaa se pikkusen jäähtyä ja menee sinne uudestaan sitten sulattamaan sitä siihen, että se on yksinkertaisinta tehdä. Jos meinaa puhelimessa olla sitten samaan aikaan, niin suosittelen, että tässä pistää jompikumpi sivulle, puhelin tai rauta, että äkkiä tässä seisoo sitten ja rauta jumittuu paikalle ja siinäpä sitten ollaan. Tietysti kauppiaat kyllä tykkää siitä, ne varmaan suosittelisikin, että puhukaa ihmeessä puhelimessa samaan aikaan. Suksen pohja kärsii siitä äkkiä kyllä, jos se rauta jää pitkäksi aikaa samalle kohtaan. Ja sama tapa taas sitten kuin perinteiselläkin. Siklataan pois ylimääräiset. Nyt tämä ero sitten perinteiseen sukseen on tosiaan, että tässä pistän parafiinia koko pituudelta. Ja sulatetaan sisään ja jäähdytetään pikkusen. Sitten siklataan pois ylimääräinen ja harjataan sitten vielä päälle. Saadaan hyvä pinta siihen. Tällainen tavallinen sitten nailon harja käy hyvin tähän tarkoitukseen. Ja kuten huomaatte tässäkin, niin
nyt mä saan tehdä töitä molemmilla käsillä. Mun ei tarvitse pitää suksesta kiinni, että tää nyt ei ole sen niin mukavaa tää muutenkaan tää voitelu aina, että kun tekis mieli mennä suksittelemaan, niin pitää muistaa sitten, että välineet pitää olla kunnossa, että pystyy hyvin tässä tekemään työtä. Että sitten on tietysti nämä varusteet sitten vielä, että vedetään tällä sähköporakoneella ja harjalla, niin siinä on se toinen vaihtoehto sitten harjaamiselle, että jos monta paria laittaa, niin se on kevyempää. Että putsataan pikkusen siitä ne pölyt pois ja suksi on valmis ja ei muuta kuin paanalle ja hyviä hiihtokilometrejä.